Peter täältä Edunationista. Moi. Pieni tällainen tilannepäivitys. Ollaan tosiaankin tekemässä kovasti duunia nyt sen eteen, että saadaan nämä 100 000 ulkomaalaista korkeakouluopiskelijaa tänne Suomeen 2020 mennessä. Ja ollaan lähdetty ratkaisemaan hakuprosesseja ja muita ja näyttää ihan hyvältä, mutta tarvitaan tietysti kaikkia mukaan talkoisiin. Viime viikolla oli Jenkeissä GSV-summitissa. Suomi oli erittäin hyvin edustettuna ja mitä tässä sanoin, että kaikki kolme suurvaltaa, siellä oli Suomi, Kiina ja Jenkit ja kaikki hyvin esillä. Ja oli hyvä keskustelu itse asiassa Australian kanssa ja ne kertoi mulle, että niiden suurimmat vientituotteet tällä hetkellä on rauta, hiili ja koulutus. Ja Suomessa meillä on vielä ihan siinä, että koulutus olisi top kolmessa. Meidän tavoite on nostaa koulutus ykkösvientituotteeksi Suomessa, että sillä tiellä, ja tämä 100 000 korkeakouluopiskelija on iso osa sitä, eli lähdetään tekemään.